No niin, hyvää päivää kaikille sekä täällä Valtioneuvoston linnassa että siellä live-lähetyksen päässä tilaisuutta seuraaville. Ja tervetuloa kuulemaan katsaus tänään julkistettuun EU:n Fit for 55-ilmastopakettiin. Tästä mittavasta paketista kertoo ensin ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkonen ja kuulemme myös puheenvuorot Eurooppa-ministeri Tytti Tuppuraiselta ja elinkeinoministeri Mika Lintilältä. Puheenvuoron jälkeen on sitten kysymysten aika. Minä olen ympäristöministeriön viestintäpäällikkö Riikka Lammimäki ja toimin tämän tilaisuuden moderaattorina. Mutta aloitetaan tosiaan ministeri Mikkosen puheenvuorolla. Ole hyvä. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Tosiaan juuri uunituore EU:n Fit for 55-paketti on tänään tullut ja sitä tänään on tuolla meidän ministeriössäkin kaikissa varmasti kovasti odotettu. Ja kun se vähän myöhästyi, niin me tätä tiedotustilaisuuttakin nyt sitten myöhästettiin. Ja ajatus on, että kerrotaan nyt vähän niin kuin tunnelmia siitä, yksityiskohdat selviääkin vasta myöhemmin, niihin ei ole kaikkiin niin tarkkaan vielä päästy kiinni, mutta kuitenkin niin kuin hyvä tässä jo hahmotella sitä kokonaisuutta ja miksi ja mihin tätä pakettia myös tarvitaan. No, tämä kesä on tietysti osoittanut, että ilmastokriisi ei ole missään tulevaisuudessa, vaan se on täällä tässä ja nyt. Myös Pohjois-Amerikan äärihelteet näyttävät meille, että ilmastonmuutoksen seuraukset ovat dramaattisia myös meillä pohjoisella pallonpuoliskolla. Ilmastotoimet eivät siis ole vaihtoehtoa, vaan ne ovat välttämättömiä. Samalla ne ovat avain Suomen ja koko Euroopan tulevaisuuden menestyksen rakentamiseen. Komission julkaisema merkittävä ilmastolainsäädännön paketti, eli tämä Fit for 55-paketti, jonka nimensä mukaisesti on tarkoitus varmistaa, että EU saavuttaa vähintään 55% ilmastopäästöjen päästövähennystavoitteensa vuoteen 2030 mennessä. Tämä uusi tavoite on kirjattu ilmastolakiin, ja se on tärkeä askel kohti EU:n ilmastoneutraaliutta vuoteen 2050 mennessä. Suomi on ollut EU:ssa vahvasti ajamassa vähintään 55% päästövähennystavoitteita EU:n ilmastolakiin kirjattavaksi, ja olemme erittäin tyytyväisiä, että se sinne saatiin, ja tämä paketti esittää nyt konkreettiset keinot siihen, miten tuohon tavoitteeseen päästään. Merkittävää on, että komissio on vain 1,5 vuodessa koronapandemian keskellä saanut rakennettua näin laajan, kaikki sektorit kattavan ilmastoesityksen kokonaisuuden. Se on osoitus siitä, että EU ottaa ilmastokriisin tosissaan. Jotta saavutamme Pariisin sopimuksen tavoitteet ilmastokriisin hillinnästä, on kuitenkin tärkeää, että näemme 55% tavoitteen miniminä. Tällä kokonaisuudella tuleekin pyrkiä enemminkin ylittämään kuin saavuttamaan vähennykset rimaa hipoen. Tällä konkreettisella ilmastotoimien paketilla on painoarvoa myös globaalisti. Ilmastopaketti on maailman mittakaavassa ainutlaatuinen ilmastotoimien kokonaisuus niin kooltaan kuin kattavuudeltaan. Sen tavoite on siirtää talouden kaikki sektorit kohti fossiilivapaata maailmaa ja näin siirtää hyvinvointimme uudelle kestävälle pohjalle. EU:n on tärkeää osoittaa marraskuussa Glasgow'n ilmastokokouksessa, että johdamme omalla esimerkillämme. Ja nämä toimet on vahva viesti siitä, että näin myös teemme. Kyseessä on tosiaan erittäin laaja ja useita sektoreita kattava lainsäädäntöpaketti. Yhteensä 13 ehdotusta, joista 8 aiemman lainsäädännön uudistamista ja 5 kokonaan uutta aloitetta. Näihin perehtyminen on vasta alkanut ja tarkempia kommentteja yksityiskohdista voimme antaa vasta myöhemmin. Mutta mitä kaikkea tämä Fit for 55 sitten pitää sisällään? Komissio esittää erilaisia toimia, joilla vahvistetaan EU-päästökauppaa ja laajennetaan päästöjen hinnoittelua koskemaan aiempaa useampia sektoreita, kuten meriliikennettä. Myös tieliikenteen ja rakennusten lämmityksen päästöjen vähentämiseksi esitetään omaa päästökauppajärjestelmää. Taakanjakosektorilla kiristetään jäsenmaiden kansallisia tavoitteita. Suomen taakanjakosektorin tavoitteeksi esitetään 50% päästövähennystä vuoteen 2030 mennessä. Maankäytölle ja metsille, eli niin sanotulle LULUCF-sektorille, lisätään velvoite nielujen kasvattamiseen. Sekä energiatehokkuus että uusiutuvan energian EU-tason tavoitteita
esitetään nostettavaksi. Myös autojen ja pakettiautojen päästörajoja kiristetään merkittävästi. Lisäksi panostetaan vaihtoehtoisen polttoaineiden edistämiseen, uutena myös lento- ja meriliikenteessä. Ja uuden hiilitullin avulla pyritään estämään eräiden tuontituotteiden osalta hiilivuotoa EU:sta matalamman ilmastosääntelyn maihin. EU:n päästökauppajärjestelmä on keskeinen ja kustannustehokkain EU-laajuinen ilmastopolitiikan ohjauskeino. Viimeisen vuoden aikana olemme nähneet selvästi, miten kohoava päästöoikeuden hinta vauhdittaa fossiilisten alasajoa ja puhtaita ratkaisuja. Suomi pitää tärkeänä EU:n päästökauppajärjestelmän ohjausvaikutuksen vahvistamista. Nyt esitetyt uudistukset ovat oikeanlaisia askeleita tähän suuntaan. No mitä paketti sitten tarkoittaa Suomelle ja Suomen omille tavoitteille? On selvää, että Fit for 55 ja siinä esitetyt toimet auttavat ja vauhdittavat myös kansallisen 2035 hiilineutraalisuustavoitteen saavuttamista. 50% tavoite taakanjakosektorille on vaativa. On kuitenkin muistettava, että ilmastotoimet ovat oikein toteutettuna samalla investointeja puhtaampaan ympäristöön, liikkumiseen ja asumiseen. Investoinnit uusiutuvan energian tuotantoon, energiatehokkuuteen ja sähköiseen liikennejärjestelmään lisäävät hyvinvointia ja samalla parantavat taloutemme tehokkuutta ja omavaraisuutta. Aiemmin asetetut päästövähennystavoitteet on EU:ssa aina ylitetty ja teknologia kehittynyt ja tullut edullisemmaksi nopeammin kuin odotettiin. Mutta on toki tiettyjä kansallisia erityispiirteitä ja asioita, joita haluamme tuoda esiin jatkoneuvotteluissa. Näin on myös useimmilla muilla jäsenmailla. Mutta emme voi ajaa ilmastotieteen näkökulmasta riittävää ilmastopolitiikkaa EU:ssa ilman, että olemme myös itse valmiita etenemään tiellä. Edelläkävijyys ilmastoasioissa tarkoittaa kilpailukykyetua. Ratkaisut ja teknologiat, joita kehitämme täällä, tuovat meille työpaikkoja ja avaavat globaaleja markkinoita. Korostaisin myös, että Fit for 55-paketissa kyseessä on nollasummapeli. Mikäli toimia joillain sektorilla halutaan lieventää, tulee samalla kiristää toimia ja tavoitteita toisaalla. Kokonaisuus on tässä tärkeä ja se, että nyt edetään kaikilla yhteiskunnan sektoreilla. Samalla pidetään myös huolta oikeudenmukaisuudesta. Siitä, että kaikki pysyvät mukana, kun yhteiskuntamme kääntää suuntansa kohti hiilineutraalisuutta. Komission esitykset ovat siis lähtölaukaus muutaman vuoden intensiiviselle neuvottelujaksolle, jota Tytti Eurooppa-ministerinä avaa enemmän seuraavaksi. Lopuksi haluan muistuttaa, että maailma ei säily ennallaan. Teimme ilmastotoimia tai emme. Nykyinen EU-komissio asetti tärkeimmäksi tavoitteekseen Euroopan talouden uudistamisen ilmaston, luonnon ja ihmisten kannalta kestäväksi. Nyt meillä on käsissämme paketti, joka vastaa osaltaan tähän lupaukseen. Se torjuu samalla aikamme vakavimpia kriisejä, ilmastokriisiä ja luontokatoa, ja luo Eurooppaan kilpailukyvyn tulevaisuutta. Kiitos. Kiitos ministeri Mikkonen. Sitten Eurooppa-ministeri Tuppurainen, ole hyvä. Kiitos oikein paljon, ja kerron tässä, kuten ympäristöministeri Mikkonen totesi, niin aluksi tästä yleisestä valmistelusta, jolla olemme tulleet kohti tätä hetkeä, jolloin olemme saaneet komission esityksen. Eli nämä esitykset ovat lähtölaukaus muutaman vuoden intensiiviselle neuvottelujaksolle. Ja nyt on seuraavaksi jäsenmaiden vuoro tarkastella näitä esityksiä ja syksyllä aloittaa neuvottelut niiden pohjalta. Ja samanaikaisesti myös Euroopan parlamentti valmistelee omat näkemyksensä pakettiin. Suomi on vaikuttanut erittäin aktiivisesti EU:n yhteiseen ilmastopolitiikkaan koko meidän hallituskautemme ajan. Silloin kun olimme EU-puheenjohtajamaana, teemme merkittävän työn EU:n 2050 ilmastoneutraalisuustavoitteen hyväksymiseksi. Puheenjohtajamaana Suomi toimi erityisesti Eurooppa-neuvoston puheenjohtajan apuna kaikille jäsenmaille sopivan yhteisen neuvottelutuloksen aikaansaamiseksi ilmastoneutraalisuustavoitteessa. Tilanne oli tuolloin harvinaislaatuinen EU:n institutionaalisesta taitoskohdasta johtuen, jolloin puheenjohtajamaan eli Suomen asema oli tärkeissä kysymyksissä niin kuin normaaliakin merkittävämpi. Tavoitteissamme 2030 lainsäädännön osalta olemme painottaneet erityisesti päästökaupan merkitystä
päästöjen vähentämisessä. Viimeaikaisessa vaikuttamisessa olemme tuoneet esille myös kansallisia erityispiirteitämme, jotta komissio on voinut ottaa ne huomioon tämän lainsäädäntöpaketin valmistelussa. Ja ne kannat, joiden pohjalta vaikuttamista on tehty, on valmisteltu hallituksessa yhteisesti ja hyväksytty EU-ministerivaliokunnassa. Me olemme jo hallitusohjelmassa linjanneet, että Suomen tavoitteena on luoda EU:sta maailman kilpailukykyisin, sosiaalisesti ehein ilmastoneutraali talous. Komission esityksillä etenemme nyt kohti ilmastoneutraaliutta, ja nämä ilmastotavoitteet on nyt sovitettava tasapainoisesti yhteen kilpailukyvyn ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kanssa. Erityisen tärkeitä esityksiä Suomelle tässä kokonaisuudessa ovat metsiin ja merenkulkuun liittyvät ehdotukset. I vårt arbete för att påverka lagstiftningen har vi under den senaste tiden också lyft fram våra nationella särdrag, så att kommissionen har kunnat beakta dem vid beredningen av lagstiftningspaketet. De ståndpunkter som ligger till grund för påverkansarbetet har beretts gemensamt inom regeringen och godkänts i EU-ministerutskottet. Också enligt vårt regeringsprogram har Finland som ett mål att göra EU till världens mest konkurrenskraftiga och socialt sammanhållna klimatneutrala ekonomi. Genom kommissionens förslag går vi mot klimatneutralitet. Dessa klimatmål måste nu på ett balanserat sätt samordnas med tryckandet av områdets konkurrenskraft och social rättvisa. Förslag som gäller skogar och sjöfart är särskilt viktiga för Finland i denna helhet. Muutama sana toimista hiilinielujen kasvattamiseksi. Haluaisin painottaa, että Suomi on tehnyt hiilinielujen vahvistamiseksi todella merkittäviä panostuksia. Tällä hallituskaudella olemme sopineet 100 miljoonan euron suuntaamisesta maankäyttösektorin ilmastotoimiin. Olemme myös yhteisesti päättäneet nielujen kasvattamisesta uusilla toimenpiteillä 3 miljoonalla tonnilla vuoteen 2035 mennessä. Jag vill betona att Finland har gjort ytterst stora satsningar för att stärka kolsänkorna. Under denna regeringsperiod har vi kommit överens att rikta 100 miljoner euro till klimatåtgärden inom markanvändningssektorn. Vi har också gemensamt beslutat om nya åtgärder för att öka sänkorna med 3 miljoner ton före 2035. Tärkeimmät jo sovittu toimenpiteet nielujen kasvattamisesta ovat Metsähallituksen omistajapoliittiset linjaukset, tuhkalannoitus sekä joutoalueiden metsitystuki. Näillä saavutamme yli 1 000 000 tonnia tavoitteesta. Muut tarvittavat toimenpiteet suunnitellaan osana maankäyttösektorin ilmasto-ohjelmaa, joka on nyt valmistelussa. Meneillään on myös merkittävä hiilestä kiinni innovaatio- ja tutkimusohjelma, jossa tutkimukseen on jo jaettu 11 miljoonaa, syksyllä jaetaan vielä 7 miljoonaa ja lisäksi 20 miljoonaa suunnataan kehittämishankkeisiin. Näillä toimilla Suomi on jo merkittävä edelläkävijä, kun uusia toimia ja parhaita käytäntöjä nielujen kasvattamiseksi kaivataan myös muissa EU:n jäsenmaissa näiden esimerkkien pohjalta. Med dessa åtgärder är Finland redan nu en föregångare när det gäller nya åtgärder och bästa praxis för att öka sänkorna också i andra EU-medlemsländer. Sitten tähän varsinaisen paketin sisältöön lyhyesti tästä päästökaupasta ja talvimeren kulusta. Päästökauppadirektiivin laajennuksella merenkulkuun voi olla merkittäviä vaikutuksia Suomen suhteellisen kilpailukykyyn, koska meidän ulkomaankauppamme on hyvin riippuvaista merenkulusta. Suomi pitää erittäin tärkeänä, että talvimerenkulku huomioidaan päästökaupassa. Jatkamme vaikuttamista tämän puolesta. Olemme erittäin riippuvaisia merikuljetuksista. Talvimerenkulun erityispiirteiden huomioinen on Suomen kaltaiselle meriteihin nojaavalle maalle keskeinen kysymys. LULUCF ja RED kolmonen. Metsien osalta iso vaikutus on tulevalla maankäyttöä, maankäytön muutosta ja metsätaloutta koskevalla LULUCF-asetuksella sekä uusiutuvan energian direktiivin kestävyyskriteerien avaamisella. LULUCF:n osalta edetään nykyjärjestelmästä askelittain kohti EU:n 2030 nielutavoitetta ja sen jälkeen maataloutta, metsätaloutta sekä maankäyttöä ja maankäytön muutosta koskevan yhteisen niin sanotun AFOLU-sektorin luomista. On erittäin hyvä, että 2026 lähtien siirrymme järjestelmään, joka perustuu raportoituihin kasvihuonekaasupäästöihin ja nielujen aikaansaamiin poistumiin. Tämä on Suomen tavoitteiden mukaista. Suomi ei kannata sitä,
että metsäisten maiden nielut luettaisiin muiden jäsenmaiden hyväksi ja muiden sektoreiden päästöjen kompensoimiseen. Suomi on tehnyt ja tekee jatkossakin osansa, ja samaa edellytämme myös muilta. Meidän on turvattava vakaa ja ennustettava toimintaympäristö yrityksille, jotta ne uskaltavat panostaa uusiin innovaatioihin ja tehdä matkaa kohti hiilineutraaliutta. Olen varma, että elinkeinoministeri Lintilä puhuu tästä kohta lisää. Olemme painottaneet, että uusiutuvan energian direktiivin avaaminen muiden kuin tavoitetta sisältävien artiklojen osalta tulisi rajata mahdollisimman pieneen osaan. Näyttäisi, että direktiivi avataan kuitenkin hyvin laajasti. Direktiiviehdotusta on tarpeen tarkastella huolella ja kokonaisuutena, mukaan lukien siihen sisältyvät metsäbiomassaa koskevat kirjaukset. Taakanjakoasetuksen osalta olemme harmissamme, että komissio on sivuuttanut jäsenmaiden huolet ilmastotoimien kustannustehokkuuden varmistamisesta sekä siitä, että uudet kansalliset tavoiteprosentit eivät kannusta vielä kaukana ilmastoneutraalisuustavoitteesta olevia jäsenmaita oikealle polulle 2030 tavoitteen osalta. Lyhyesti omista varoista ja uudesta sosiaalivälineestä ja tästä mukana olevasta hiilirajamekanismista. Tähän pakettiin sisältyy myös uusi hiilirajamekanismi sekä niin sanottu ilmastotoimien sosiaaliväline. Päästökauppatuloja on tarkoitus ohjata jatkossa myös EU-budjettiin sekä tämän sosiaalivälineen rahoittamiseen. Suomen lähtökohta EU:n omien varojen järjestelmän kehittämiseen on ollut päästökauppatuloja ja hiilirajamekanismin tuottoa hyödyntäen rakentava, ottaen huomioon ensisijassa elpymisvälineen rahoittamiseen liittyvät lähtökohdat. Myös Eurooppa-neuvosto totesi päätelmissään vuosi sitten, kun rahoituskehyksestä ja elpymisvälineestä sovittiin, että uusia omia varoja tulisi hyödyntää elpymisvälinettä varten otetun velkapääoman ennakollisessa takaisinmaksussa. Nyt esitetty ilmastotoimien sosiaaliväline olisi toteutuessaan suhteellisen ison kokoluokan kokonaan uusi tukiväline, joka edellyttäisi rahoituskehyksen avaamista ja nostaisi jo sovittua tasoa. Uusi väline vaikuttaisi edellyttävän myös juuri ratifioidun omien varojen päätöksen uudelleen avaamista ja ratifiointikierrosta kaikissa jäsenvaltioissa. Tähän sosiaalirahastoon meillä ei luonnollisestikaan ole vielä kantaa, mutta jo olemassa olevassa rahoituskehyksessä on huomattava lisäpanostus oikeudenmukaiseen vihreään siirtymään ja ilmastotoimiin. Lisäksi uusien omien varojen käyttö rahoituskehyksen kasvattamiseen elpymisvälineen rahoittamisen sijaan ei ole linjassa Suomen ennakkovaikuttamislinjausten kanssa. Hiilirajamekanismi tulee sovittaa huolellisesti EU:n päästökaupan ja muiden ohjauskeinojen kanssa. Näin voidaan varmistaa ilmastonäkökulmasta suurin lisäarvo, jota ensisijassa tavoitellaan. Hiilirajamekanismin myönteisten ilmastovaikutusten rinnalla tulee kuitenkin huomioida myös mekanismin kilpailukykyvaikutukset. Mekanismin tulee olla yhteensopiva WTO-sääntöjen kanssa. Suomen osalta ainakin vaikutukset sähkön hintaan ja toimitusvarmuuteen ovat keskeiset. Myös teräksen ja lannoitteiden osalta kilpailuvaikutuksia on selvitettävä huolellisesti, mutta pikaisesti. Myös hiilirajamekanismin tuottojen osalta ensisijaisena tavoitteena tulee olla saadun tuoton käyttö elpymisvälineen rahoittamiseen, jolloin kansallinen jäsenmaksuosuus pienenee. No, seuraavista askelista. Tulevana tiistaina 20. päivä heinäkuuta komissio antaa Fit for 55-lainsäädäntöehdotuksiin kytkeytyvän EU:n uusiin omiin varoihin ja rahoituskehykseen liittyvän paketin. Suomi muodostaa omat kantansa Fit for 55-lainsäädäntöehdotuksiin ja niihin kytkeytyviin rahoituksellisiin ehdotuksiin tämän syksyn aikana, kun myös eduskunta on palannut kesätauolta. Keskitymme seuraavaksi analysoimaan tätä valtavan isoa kokonaisuutta ja sen vaikutuksia Suomelle. Kiitoksia. Kiitos. Ja seuraavaksi elinkeinoministeri Lintilä, ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää kaikki tiedotustilaisuuden seuraajat. Aivan kuten ministeri Tuppurainen tuossa lopetti, niin kyllä meillä on käsillä nyt EU:n valtavan kokoinen paketti, koko yhteiskuntaan vaikuttava kokonaisuus, ja joka vaatii tietysti hyvin huolellista läpikäyntiä, kun aletaan sitten muodostamaan Suomen kantoja. Päämäärä sinällänsä on Suomen tukema, eli vähentää EU-päästöjä 55% 2030 mennessä. Tämä tiukentavien tavoitteiden saavuttaminen edellyttää tietysti, että paketista saadaan toimiva kokonaisuus, joka ottaa huomioon tarvittavat investoinnit vähähiilisiin ratkaisuihin ja teknologioihin.
Teollisuus- ja energia-ala vaatii suuria pääomia. Investoinnit ovat erittäinkin pitkäaikaisia, siksi tarvitaan hyvin voimakkaasti luotettavaa, ennakoitavaa sääntelyä ja teknologianeutraalia rahoitusta. Komission oman arvion mukaan vuoden 2030 tavoitteen saavuttaminen tulee edellyttämään 3500 miljardin euron edestä investointeja. Ja on siksi aivan keskeistä, että sääntelyn tulee selkeästi tukea eikä jarruttaa kustannustehokkaita päästöjä vähentäviä investointeja. Keskeinen osa esitystä on tietysti päästökaupparuvin kiristäminen, ja tämä on hyvä markkinaehtoinen ratkaisu, joka tukee myös Suomen tavoitteita ja luo edellytyksiä sitten vähäpäästöiselle teollisuudelle. Ja uskon ja tiedän, että suomalaisella teollisuudella on erittäin hyvät edellytykset pärjätä tässä maastossa. Tiukentuvissa tavoitteissa on nähtävä myös mahdollisuus suomalaisten yritysten hiilikädenjäljen kasvattamiselle, eli se, että päästöjä vähentävät ratkaisut on koko ajan kasvava markkina. Tiedän sen jo viime kaudelta, kun olin tässä vastaavassa tehtävässä. Se, mikä Suomesta kiinnostaa ulkomailla, on osaaminen tällä sektorilla, ja tämä antaa Suomelle paljon mahdollisuuksia. Suomalainen osaaminen esimerkiksi energia-alalla, teknologiassa tai bio- ja kiertotaloudessa voi auttaa ja auttaa Eurooppaa pääsemään tähän tavoitteeseen, ja se on tietysti meille Suomelle erittäin iso voimavara myös taloudellisesti. Päästökaupan laajentaminen uusille sektoreille, niin kuin lämmitykseen ja liikenteeseen, vaatii tietysti huolellista vaikutusten arviointia, ja on olennaista, että kansalaiset pysyvät mukana ja muutokset koetaan niin alueellisesti kuin sosiaalisesti ja oikeudenmukaisina. Ja totta kai Suomi pitkien matkojen etäisyyksien maana, kuljetuskustannukset on Suomelle merkittävä kilpailukykytekijä myös. Myös esitykset huutokauppatulojen jakautumisesta niin on varmasti sellainen kokonaisuus, joka meidän tulee arvioida hyvinkin tarkasti. Investointivarmuuden kannalta on selkeästi ongelma, että komission esityksessä avataan nyt laajasti sellaistakin lainsäädäntöä, jonka toimeenpano on jäsenmaissa vielä kesken. Ja esimerkiksi uusiutuvan energian direktiivin osalta olemme tukeneet tavoitteiden nostamista, mutta muuten avauksen oltava, koska ne on hyvin rajattuja. Meillä on ehkä jollain tavalla havaittavissa ongelma, että me olemme menossa jonkinnäköiseen muutaman vuoden välein muuttuvan kertakäyttöön lainsäädäntöön, ja tätä me emme todellakaan tarvitse, koska nämä investoinnit ovat pitkäaikaisia. Vaikkapa kestävyyskriteerin avaaminen tuo merkittävää epävarmuutta bioenergia- ja biopolttoaineiden tuotantoon, ja kun tavoitteet tiukkenevat, niin ei voi olla niin, että toisella kädellä sitten rajoitetaan työkaluja. Ja niin kuin kaikki tietää, Suomessa viimeaikaisten investointejen, bioenergian tulleiden investointien määrä on täysin keskeisessä roolissa uusista investoinnista. Yhtenä huolena nostan myös kiristyvät energiatehokkuustavoitteet. Esityksessä väläytetään sitovia maakohtaisia tavoitteita energiakäytön vähentämisessä, ja tämä on tietysti aika vahvastikin ristiriidassa meidän omien suunnitelmiemme kanssa. On selvää, että teollisuus ja koko yhteiskunta sähköistyy, ja se tulee vaatimaan runsaasti puhdasta ja toimitusvarmaa energiaa. Ja nyt tässä on se riski, että tavoite lyö tietyllä tavalla kormille tämän ilmastotavoitteiden saavuttamista. Voisiko sanoa, että ilmastotavoitteet saavutetaan nimenomaan teknologian investointien avulla, ja ei siitä, että me tehdään ihmisten arjesta askeettista elämää. Itse uskon erittäin vahvasti teknologian ja investointien mahdollisuuksiin, ja tämä on koko ajan ollut sellainen, voisiko sanoa, globaali driveri investointeihin,
jota lähdetään tänne sektorille tekemään. Meidän ei tule tässä sitä vaarantaa. Meillä tehtiin erittäin hyvä vähähiilisyystiekartta teollisuuden eri toimijoiden kesken. Sen toteuttaminen on keskeinen tapa vähentää kestävästi päästöjä Suomessa. Ja tämä edellyttää ensisijaisesti edullista sähkön investointien tueksi, eikä EU:n tule asettaa energian käytölle, voisiko sanoa, keinotekoisia rajoituksia tässä tämän päämäärän saavuttamiseen. Mutta nyt alkaa tietysti sitten parin vuoden neuvotteluputki, ennen kuin komission esitykset tulee lainsäädäntöä, ja jatkoneuvottelussa tulemme pitämään tietysti esillä näitä Suomelle tärkeitä asioita, koska niitä ei kukaan muukaan tue, ja tästä tuli jo hyvänä esimerkkinä ministeri Tuppuraisen mainitsema talvimerenkurku. Näyttää sille, että talvisia olosuhteita ei ole otettu huomioon uudessa esityksessä meriliikenteen ottamista päästökauppaan, ja kyse on käytännössä vientiteollisuutemme kustannuksista. Ja kuten tiedämme, Suomi on saari, jossa tavara kulkee maailmalle meriteitse, ja olen varma, että tulemme tätä pitämään esillä muun muassa liikenneministeri Harakan kanssa myös jatkossa. Suomelle aivan keskeinen kysymys tietysti ilmastopaketissa on, että se mahdollistaa jatkossakin metsien kestävää hoidon ja käytön ja kunnioittaa jäsenmaiden toimivaltaa metsäasioissa. Me emme ole valmiita antamaan päätösvaltaa metsistämme unionille perussopimuksen vastaisesti. Ja voisi sanoa, että alustavan arvion perusteella sinällänsä nielujen laskenta menee LULUCF-asetuksessa oikeaan suuntaan, kun nykyiset monimutkaiset laskentamallit tästä poistuu. Ja pidämme kiinni myös Suomen EU-selontekon kirjatusta periaatteesta, että muut maat eivät voi jättää päästövähennyksiä tekemättä Suomen metsänielujen avulla. Tämä on hyvin selkeä asia, ja tämän perään me tulemme kyllä varmasti katsomaan jatkossakin. Mutta hyvät kuulijat, seuraava askel on tietysti perehtyminen tähän isoon kokonaisuuteen, ja tähän työtyöhön lähdetään nyt niin hallituksessa kokonaisuutena kuin ministeriöissä ja laajasti eri sidosryhmien kanssa, koska tämä koskee sidosryhmiä ja suomalaisia kansalaisia, ja ne toimenpiteet täytyy olla oikeudenmukaisia ja ymmärrettäviä, että kansalainen myös voi ne mieltää. Ja tavoitteet sinällänsä on selkeät, mutta ne reunaehdot täytyy olla myös taloudellisesti ja oikeudenmukaisesti laitettuja. Kiitoksia. Kiitos, ministeri Lintilä. Sitten on aika siirtyä kysymyksiin täältä Zoomin kautta, eli voitte pyytää kysymysvuoroa nostamalla kätenne tuolla Raise Hand-toiminnolla. Ja sitten kun saatte kysymysvuoron, niin poistakaa mikrofonin mykistys päältä ja kertokaa alkuun nimenne ja edustamanne media. Täällä on Greta Karvala, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Olisin kysynyt nyt, että onko nyt hallituksella näissä jatkotoimissa, miten näitä Suomen etuja viedään eteenpäin, niin onko teillä nyt yksimielinen näkemys siitä, että mitä te teette? Ja sitten olisin kyllä vielä halunnut tähän kysyä, että jos teidän pitäisi listata tästä nyt 5 tai 3 sellaista keskeistä kohtaa, joita Suomi tulee ajamaan, niin semmoiset selkokieliset vastaukset toivoisin saavani. Kiitos. Aloitaanko ministeri Mikkonen, ole hyvä. Joo, kiitos. Niin kuin tässä tuli esille, niin nyt tietysti me tutustumme tähän pakettiin ensin huolella ja sen jälkeen alkaa mennä kansallinen päätöksen tai kannanmuodostusprosessi. Käytännössä varmasti sitten syksyllä myös niin kuin lomien jälkeen ja kun eduskuntakin on koolla, niin tietysti tämä on se prosessi, niin kuin ministeri Tuppurainen tuossa esitti. Tietysti niin kuin oleellista on ymmärtää se, että tämä paketti, joka meillä on nyt käsissä, niin se on se, millä EU haluaa varmistaa, että me päästään siihen vähintään 55% päästövähennystavoitteeseen. Ja totta kai eri mailla on jotain yksittäisiä yksityiskohtia, mitä pitäisi olla toisella tavalla ja mitä pitäisi muuttaa, ja niin tietysti Suomellakin on. Mutta se, että jos siihen esitetään sitten heikennyksiä, niin sitten täytyy olla myös esittää, että missä kohtaa sitten tiukennetaan, jotta tämä kokonaisuus ei
niin kuin hajoa ja eikä sitten nämä tavoitteet, että me päästään näihin tavoitteisiin. Tämä on tietysti niin kuin se oleellinen kysymys ja tätä keskustelua nyt varmasti sitten käydään komission suuntaan ja totta kai me ollaan jo tässä ennakkoon pyritty vaikuttamaan tiettyihin asioihin, meille tärkeisiin asioihin, mutta että sellainen, että jokainen maa nyt sitten täältä rupeisi niin kuin vesittämään tätä pakettia omilla intresseillä, niin se ei ole mahdollista, vaan sitten täytyy olla myös esitys siitä, että mihin se sitten tiukennetaan. Ehkä haluaisin nostaa nyt nämä, tässä jonkun verran on keskusteltu tästä metsäkysymyksestä. Metsästrategiahan on ihan erillinen, se ei ole osa tätä pakettia. Tämä on nyt lainsäädäntöpaketti, mutta toki tässäkin on metsiin liittyviä kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi nämä hiilinielut. EU haluaa tavoitteena nostaa hiilinielua niin, että se olisi vuonna 2030 310 megatonnia kokonaisuudessaan, ja itse asiassa se on taso, mikä oli noin 10 vuotta sitten. Et se ei ole mikään niin kuin erityisen niin kuin suuri nousu siitä, mitä nyt on. Ja niin kuin tässä tuli esille, niin meillä on myös kansallisesti oma tavoite nostaa nieluja lyhyellä ja pitkällä aikavälillä, ja itse ajattelen ainakin, että tämä hyvin niin kuin auttaa meitä tässä omassa tavoitteissa, ja varmistaa myös sen, että muissa EU-maissa nielua vahvistetaan. Ja sitten tietysti tuo biopolttoaineen kestävyyskriteereihin liittyen, niin kyllähän meillä kansallisestikin on ollut tärkeää se, että me nimenomaan käytetään näitä metsäteollisuuden ja metsätalouden tähteitä ja jätteitä, niin kuin se onkin se meidän bioenergiassa se tärkein ja suurin lähde. Ja nimenomaan se, että me varmistetaan, että ainespuuta ei mene sinne polttoon, vaan sitä hyödynnetään korkeamman jalostusasteen tuotannossa, ja myös niin kuin nämä EU:n tavoitteet niin auttaa sitä meidän omaa kansallista tavoitetta, ja meillä on ihan nämä samat tavoitteet hallitusohjelmassa, että en näkisi sillä tavalla niin kuin tässä nyt mitään suuria uhkia, mitä tässä yleisessä keskustelussa on ehkä vähän maalailtu turhankin kärjekkäästi. Haluatteko täydentää vielä? Joo, kiitos. Mä olen täysin luottavainen, että hallitus pystyy sorvaamaan tästä sujuvasti yhteiset näkemykset. Siihen meillä on taustalla hyvä hallitusohjelma, jossa on luotu pohja meidän ajatuksellemme siitä, miten EU on oltava maailman kilpailukykyisin, sosiaalisesti ehein, ilmastoneutraali talous. Nämä kaikki tavoitteet täytyy saada tasapainossa, ja nyt on saatu selkeät esitykset komissiolta tähän ilmastoneutraalisuuteen pääsemiseksi, ja ne täytyy tasapainoisesti tuoda sitten näiden muiden tavoitteiden kanssa sitten yhteensovitukseen. Ja me olemme osoittaneet kyllä kykymme selvitä hankalistakin asioista tässä hallituksessa. Näihin kysymyksiin kyllä ratkaisut löydetään, ja se on selvää, että kun Suomella joku kanta on, niin sitä yksituumaisesti sitten EU-instituutioihin viestitään. Ei siellä kukaan muukaan Suomen puolesta puhu, ja jokainen jäsenmaa tuo näitä omia erityispiirteitään neuvotteluissa esille. Nämä ovat nyt komission esitykset ja varsinaiset neuvottelut, jossa päätöksentekijöinä ovat yhtäältä jäsenmaiden neuvosto ja Euroopan parlamentti. Nämä päätöksentekijät sitten viime kädessä tulevat sitten luomaan ne sävelet, joilla näitä sitten tosiasiallisiksi toimiksi aikanaan tullaan jalkauttamaan. Mutta Greta kysyi myös ne 5 kohtaa, niin jos tässä nyt sallitaan näin, kun tuoreeltaan tämä valtava paketti on tullut, niin hieman karkea 5 kohdan listaus, niin kyllä mä lähtisin liikkeelle tästä päästökaupan ulottamisesta tähän merenkulkuun. Siitä myös ministeri Lintilä puhui, se on selvästi meille kansallinen kysymys, ja me jatkamme työtä tämän talvimerenkulun turvaamiseksi, jotta kustannusrasitus ei liian korkeaksi kasva. Toiseksi ottaisin tämän metsäkysymyksen, mistä tässä myös ministeri Mikkonen puhui. Siis Suomi tekee todella paljon hiilinielujen kasvattamiseksi jo nyt. Siitä omassa alustuksessani annoin nämä käytännön esimerkitkin. Nyt nämä EU:n yhteiset hiilinielutavoitteet täytyy vain toteuttaa tavalla, joka on oikeudenmukainen taakanjaon kannalta kaikkien jäsenmaiden osalta, ettei Suomen suuret metsänielut johda siihen, että jotkut jäsenmaat voivat jättää niitä varsinaisia kasvihuonekaasupäästöleikkauksia tekemättä. Päästöleikkauksia tarvitaan, ja jokaisen jäsenmaan on tehtävä siinä oman osansa. Suomen nieluilla ei pidä luoda mitään mahdollisuuksia vapaamatkustamiseen. Tästä me tulemme pitämään huolen, että on tärkeä metsiin liittyvä kysymys. Metsiin liittyy myös tämä biomassan kestävyyskriteerit. Me emme pääse biotalouteen perustuvaan kiertotalouteen kilpailukyvyn kannalta tehokkaasti, elleivät nämä kestävyyskriteerit ole oikeassa tasapainossa. Ja tätä ehdotusta täytyy huolella tutkia, että mahdollistaako tämä asetusehdotus
tämän biomassan käyttämisen kiertotalouteen siirtymiseksi tarkoituksenmukaisella tavalla. Ja sitten neljäs ja viides kohta liittyy mielestäni näihin uusiin omiin varoihin, tähän ehdotettuun hiilirajamekanismiin ja sitten päästökauppatulojen ohjaamiseen tähän uuteen sosiaalivälineeseen. Suomi ei ole nähnyt toistaiseksi tarvetta tällaiselle uudelle rahastolle. Varsinaista kantaa meillä ei vielä tähän komissioesitykseen ole, mutta muistuttaisin, että meillä on juuri hyväksytty 7-vuotinen budjetti, jossa on sosiaalirahasto ja jossa on oikeudenmukaisen siirtymän rahasto, Just Transition Fund. Ja nämä uusien omien varojen tuomat tuotot, hiilirajamekanismin tai päästökauppatulojen tuotot, ne oli tarkoitus ohjata tämän elpymisvälineen luomiseksi otetun lainan takaisinmaksuun. Ja tämä on kysymys, josta me varmasti tulemme keskustelemaan eurooppalaisten kollegoiden kanssa, että miten nyt sitten menetellään tämän komission ehdotuksen kanssa. Lähdemme siitä, että päästökauppatuloilla, jos niitä omina varoina käytetään, niin maksetaan tämän elpymisvälineen rahoittamiseksi otettua lainaa takaisin, samoin tämä hiilen rajamekanismi tähän samaan tarkoitukseen. Suhtaudumme ainakin alustavasti omasta puolestani kriittisesti ajatukseen tällaisen uuden sosiaalirahaston luomisesta, koska juuri kovalla työllä olemme saaneet hyväksytyksi tämä omien varojen päätöksen kaikissa jäsenmaissa, myös Suomen eduskunnassa ratifioituja. Ja ehkä tähän liittyen vielä huomio siitä, että tämä hiilirajamekanismi näyttäisi kohdistuvan myös sähkön tuontiin. Ja se on tietysti Suomen kannalta ongelmallista, koska merkittävä osa sähköstä tulee meille pohjoismaisesta pörssistä ja myös Venäjältä. Kiitos. Sitten hyvin tiivit kommentit, niin ehditään vielä lisää kysymyksiä. Eli Lintilä, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Itse asiassa minulla toi viiden lista, niin kolme ensimmäistä meillä meni ihan yksi yhteen. Eli tämä talvimeren kulku, metsien kestävä hoitokäyttö, biomassapuoli. Ja oikeastaan tämä neljäskin, kun ministeri Tuppurainen viittasi tähän tuontisähköön ja tähän kokonaisuuteen, niin tämmöinen energiatoimitusten varmuus, joka on äärettömän tärkeä ja joka tulee varmasti olemaan yksi tässä keskustelu. Mutta sellainen, joka mua kokonaisuutena vaivaa tässä, mä pelkään, että tässä on tulossa aikamoinen tilkkutäkki. Tässä tulee vähän niin kuin suomalainen sosiaaliturvajärjestelmä paikka paikan päälle. Ja tätä nostaa hallinnon kustannuksia tai hallinnointikustannuksia niin julkisella puolella kuin sitten taas yritysten puolella. Ja tämä byrokratian lisääntyminen, eli nämä on sellaisia asioita, joita toivon mukaan pystyttäisiin. Ja tämä ennustettavuuden saaminen, jos ajatellaan meidän esimerkiksi biopuolen investointeja tällä hetkellä, ei voi mennä niin, että meillä on yritystahoja, jotka on tekemässä biopuolen investointeja, ja he joutuvat niin kuin pari vuotta nyt tässä pohtiin, että mitähän sieltä tulee. Eli kyllä tämä ennustettavuuden tekeminen on tässä niin kuin äärettömän tärkeässä roolissa. Kiitos vielä lyhyesti, Mikkonen, ole hyvä. Joo, ehkä mä haluan nyt korjata tässä semmoisen ehkä virheellisen niin kuin, tai ennakkopelon, mikä tässä on ollut, että Suomen hiilinieluilla jotenkin niin kuin muiden maiden päästöjä korvattaisiin. Näinhän tässä esityksessä ei ole, eikä tämä tietenkään ei ollut meidän tahtokaan, vaan päästöjä pitää kaikkien maiden tehdä, mutta että niin kuin se keskustelu, että tässä nyt luotaisiin sellainen järjestelmä, niin huoli pois, ei luoda. Ja itse asiassa alustavien laskelmien mukaan se, että mitä nämä hiilitavoitteet kaikille maille on, ja mikä se Suomen osalta, niin se ei edes ole mitenkään erityisen korkea suhteessa siihen, että mitkä meidän omat tavoitteet on. Että siinä mielessä minusta niin kuin tämä keskustelu tästä, että Suomen hiilinieluilla jotenkin niin kuin muiden EU-maiden toimia niin kuin katettaisiin, niin se voidaan varmaan lopettaa. Hyvä. Sitten seuraavana olisi Freddy Wallström, Svenska Yle. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tack. Jag skulle vilja fråga Europaminister Tytti Tuppurainen om det här sociala, så kallade sociala klimatfonden. Du sa redan att det där ställer är kritiskt i det här. Kan du ännu upprepa varför du är kritisk till den här idén om social klimatfond? Och sen ännu, kan du säga någonting om överlag om det här att kompensera klimatbeslut? Vem ska få, eller vem är det som ska vara på samma puolella, som man säger på finska, alltså få den här kompensationen och vem är det som inte ska få? Kan man säga någonting konkret här? Tack. Tack för frågan. Minister Tuppurainen. Tack för frågan. Kommissionens förslag till en ny socialfond för klimatåtgärden skulle vara ett verkligen stort och nytt EU-instrument som skulle kräva att vi öppnar EU:s långvariga budgetram och höjer budgetramen.
Det ska det kräva. De nya instrumenten skulle också kräva att vi öppnar beslutet om EUs egna medel och en ny ratifieringsprocess i alla medlemsländerna. I Finland och i varje medlemsland. EUs nya egna medel som skulle uppstå av kommissionens nya förslag borde primärt användas till EUs återhämtningsinstrumentets tillbakabetalning. Så är det vad vi anser det här i Finland, och vi tycker att så ska man göra också på den europeiska nivån. Så har man kommit överens i Europarådet under statsministernas diskussion, och det nya förslaget är någonting som Finland har inte viljat att grunda. Tack. Seuraavaksi Anni Keski-Heikkilä, Helsingin Sanomat, ole hyvä. Hei. Näistä, tässä onkin puhuttu jo hiilinieluista ja luustefasista, mutta kysyin vielä, että kun Suomelle... kuuluu vähän huonosti, jos voit tulla lähemmäs mikrofonia esimerkiksi. Kuuluuko nyt yhtään paremmin? Kuuluu, kiitos. Tosiaan on puhuttu hiilinieluista ja LULUCF-asetuksista, mutta kysyisin vielä, että kun tosiaan Suomelle ehdotetaan nettonielutavoitteeksi noin 17,7 miljoonaa tonnia, ja se olisi noin 5,7% koko EU:n tavoitteesta, niin kuinka tyytyväisiä olette tähän ehdotukseen? Oletko Mikkonen, ole hyvä. No varmaan nämä tarkat laskelmat, kun näitä katsotaan, niin ne selviää sitten parempi. Että täällä on meillä paikalla kyllä ympäristöministeriön ilmastoyksikön päällikkö Outi Honkatukia, että hän varmaan pystyy näihin yksityiskohtiin sitten paremmin vastaamaan. Mutta että nämä on nyt asioita, mitä me tässä tarkkailemen, ja sitten tietysti kysymys on siitä, että mikä se laskentatapa suhteessa nyt sitten tähän päiväiseen on, että niitä pystytään sitten paremmin vertailla, mutta tietysti mehän ollaan itse lähdetty siitä, että vuonna 2035 meidän hiilineutraalisuustavoite on laskettu tavallaan sillä tasolla, että nielut olisi 21 miljoonaa tonnia. Joo, mä korostan tässä vielä, että paketti on tullut julkiseksi juuri, ja ministerit ovat siihen hyvin, hyvin pinnallisesti ehtineet tässä vaiheessa tutustua, niin ihan näihin teknisiin yksityiskohtiin, niin varmasti ministeriöstä löytyy sitten vastaajia kyllä myöhemmin, mutta ei käytetä nyt tähän aikaa, vaan meillä on 3 minuuttia, käydetään seuraava kysymys, eli Visa Högmander, ole hyvä. Juu, eli hyvää päivää. Olisin vielä kysynyt, saisinko tiiviin vastauksen kultakin ministeriltä, että uskotteko, että hallitus löytää tästä kokonaisuudesta yhteisen näkemyksen, ja millä aikataululla hallituksen linjauksia sopii odottaa? Tiivit vastaus. Mikkonen, ole hyvä. Varmasti löydetään yhteinen tavoite. Tämähän on ollut meidän Suomen tavoite, että EU luo tällaisen kunnianhimoisen, tai sanotaanko, että riittävän paketin siitä, että meidän Pariisin sopimukseen se vähintään miinus 55 on ollut meidän tavoite, ja nyt sitten tietysti tarvitaan näitä keinoja siihen saavuttamiseksi, mutta tämä kannanmuodostus menee sitten syksyyn. Suomi on yksi varmasti maailman kunnianhimoisimmista maista, mitä tulee ilmastopolitiikkaan, päästöjen leikkaamiseen, ja suhtaudumme myös tähän nielujen kasvattamiseen hyvin, hyvin pragmaattisesti ja kunnianhimoisesti, ja se on käytännössä osoitettu. Ja ajoimme jo puheenjohtajakaudella tätä EUn ilmastoneutraalisuustavoitetta, ja olimme mukana kirittämässä tätä päästövähennystavoitetta tuonne 2030. Kaikki puhuu sen puolesta, että Sanna Marinin hallitus tekee todella kunnianhimoista, hyvää, sosiaalisesti oikeudenmukaisesta, taloudellisesti kestävää ilmastopolitiikkaa. Ja olen vakuuttunut, että näistä joista asioista, joista hallituksen sisällä keskustelua tullaan käymään, niin pääsemme yhteisymmärrykseen, koska Suomen kannalta tämän maan vaikutusvallan kannalta on tärkeää, että meillä on hyvät, johdonmukaiset, yksimieliset kannat, jotta meidän näkemyksillä on vaikuttavuutta EU-pöydissä. Joo, taisi olla puolittain retorinen kysymys. Mä luulen, että se olisi ollut tämä infon kärkiuutinen, jos joku meistä olisi sanonut, että ei usko, että päästään hallitusymmärrykseen. Mutta kyllä varmaan päästään, ja aivan kuten ministeri Tuppurainen sanoi, niin hyvin pragmaattinen lähestymistapa tähän tilanteeseen se, että se on taloudellisesti kestävällä pohjalla ja se takaa meidän kilpailukyvyn meidän teollisuudella ja yritystoimilla, niin nämä on varmasti niitä keskeisiä tarkastelukohtia myös tässä tuon tavoitteen saavuttamiseen, johon kaikki on tietysti sitoutunut. Kiitokset tiivistä vastauksesta. Valitettavasti meillä on aika nyt päättynyt, eli kiitos toimittajille kysymyksistä ja ministereille vastauksista, ja mukavaa päivän jatkoa kaikille.
Kiitos. Kiitos. Tack. Kiitos.